No niin, nyt me ollaan tässä Maijan kanssa tekemässä Sannille meikkiä. Tänään me tehdään tällaiset kiharat. Sannilla on nyt uusi look. Mulla oli siis Sannilla oli monta vuotta suorat hiukset, mutta nyt me just vähän aikaa sitten vaihdettiin, niin nyt on kiva saada vähän jotain uutta, niin tehdään tällaista kiharaa. Sitten täällä on tänään tällaiset vähän rennommat vaatteet päällä. Se käyttää vähän hienompia vaatteita silloin, kun se on töissä viiniasiantuntijana. Mutta nyt tänään on sitten ihan tällaiset rennot, mukavat villatakkia, teepaita ja farkut. Nämä samat farkut on itse asiassa ollut mulla varmaan 5 vuotta. Eli luottovaatteet päällä. Mutta Sannin tyyli on muuttunut siis ihan sikana. Niin Sanni pukeutui tosi värikkäästi. Sitten oli ihan kirkkaanpunaiset hiukset ja isoja värikkäitä korvakoroja. Niin nyt hän on vähän aikuistunut ja tämä tyyli on sitten muuttunut enemmän tällaiseksi business-lookiksi. Paitsi sitten kun hän on kotona, niin silloin hän tykkää pukeutua rennosti. Mutta et on suuria muutoksia tapahtunut tässä melkein 8 vuoden aikana. Eiks no varmaan yli puolet maskia ja sitten menee näihin hiuksiin. Tää on aina parasta, kun saa vaan istua tässä ja joku laittaa sun hiuksiin. Aikaisemmin meni vähän vähemmän, kun nämä vaan suoristettiin. Eiks näissä kiharoissa mene vähän kauan? Sitten meillä on Maijan kanssa tällainen rutiini, että mulla on me kutsutaan näitä enkelipoikakiharoiksi, niin nämä on tässä otsalla, niin sitten meillä on aina rutiini, että me suoristetaan ne. Et se kuuluu tähän maskiaikaan. Niitä on tullut viime aikoina vähän lisää. Mun kasvanut jotenkin hiukset tosta. Nyt kun me vaihdettiin nämä kiharat, niin Sannilla on aika paljon hiukset auki. Mikä on mun mielestä tosi ihanaa. Mä rakastan tällaisia kiharoita. Mutta välillä on ponnarilla. Mutta mitään nutturoita ei ole kyllä pitkään aikaa ollut. Joskus se tykkäisi laittaa sellaisen alhaalla olevan nutturan. Mutta nyt me ollaan päästetty nämä palloilleen. Nyt meillä on nämä hiukset saatu valmiiksi ja nyt me alettiin tekemään sit meikkiä. Ensin tehdään pohja ja sitten me laitetaan tällaista aika raikkaan väristä vaaleita luomiväriä. Me itse asiassa just vaihdettiin myös Sannin meikki, eli tää on nyt vähän erilainen kuin aikaisemmin. Vaaleat luomiväriä ja sitten me tehdään mustalla kajaalilla ylärajaukset sekä alarajaukset. Ylärajaukset tulee vähän silleen kissamaisesti ja sitten alaluomelle tulee vielä luomiväri ja sisäkajaan. Ja sitten eikö meillä joku huulipunakin? Se on vaaleavärinen huulipuna. Se on kiva, että se on vähän tällainen raikkaampi nyt. Oli se vanhakin kiva, mutta se oli tummempi. Meillä oli sellaista liilan väristä luomiväriä. Tämä on hyvä tällainen keväinen. Nyt me ollaan saatu tämä pohja tehtyä valmiiksi, eli me laitettiin meikkivoidetta ja vähän puuteria. Ja nyt me aletaan tekemään silmämeikkiä. Sannilla on aika tällaiset luonnolliset kulmat. Et vähän vaan tummennetaan ja omaa kulmakarvaa. Nyt me tehdään rajaukset. Tässä pitää aina olla tosi liikkumatta tai muuten häiritsee työtä. Mä oon joskus hankala asiakas, kun mä enää kuulemma liikun. Nyt mä yritän keskittyä. Sitten yleensä näyttelijät tykkää itse laittaa omat ripsarit, joten tässä on välineet ja sitten me itse saadaan laittaa, miten tykätään. Nyt me ollaan tehty silmämeikki ja viimeistellään luukki aurinkopuuterilla ja poskipunalla. Sannilla on aika tällaista vaaleanpunaisen sävystä. Sannilla on tällaiset aika pitkät natural-väriset kynnet myös. Ja ihan viimeiseksi me laitetaan tällainen vaaleanpunasävyinen huulipuna. Ja sitten me ollaan valmiit. Nyt mä voin näyttää vielä teille, missä mun, tai siis Sannin vaatevarasto sijaitsee. Tulkaa tänne. Eli täällä on monta vuotta ollut Sannin vaatteet ja täällä onkin repertuaari talvivaatteista kesämekkoihin. Tässä on enemmän tällaista Sannin työluukkia, esimerkiksi tällainen mekko,
tai sitten jos on joku bisnestapaaminen, niin tää silloin on ollut monesti päällä. Yhdistettynä sitten johonkin korkokenkiin ja tää ehkä johonkin kauluspaitaan. Ja sitten tää asu, mikä just nyt on, niin tää on tällainen vähän rennompi kotiluukki. Ja täällä on Sannin kengät. Tästä voi just tätä kontrastia katsoa, että töissä se käyttää tällaisia siroja korkokenkiä ja sitten vapaa-ajalla saattaa vetää tällaiset jalkaan. Hän sopeutuu hyvin erilaisiin tilanteisiin. Ja sitten kesällä paljon käyttää tällaisia, onko nämä balleriinat? En mä tiedä. Et just tällä pukeutumisella hän haluaa viestittää esimerkiksi töissä, että on asiallinen ja luotettava työntekijä ja osaa pukeutua tilanteen vaatimalla tavalla. Ja tänään mulla oli laitettu tällaiset kengät. Eli tää oli nyt tää viimeinen silaus tähän luukkiin. Nyt mä oon valmiina lähtemään kuvauksiin. I wanna be there.